Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tällä kertaa tehdään hieman poikkeuksellinen päivitys, eli Flare ja Spark ovat videon aiheena, ja tämä video liittyy oleellisesti Ripple ja XRP-tokeniin. Eli jos olet XRP-tokenin holdaaja tai pohdit sijoittamista XRP-tokeniin, niin tämä video on erittäin tärkeä ja oleellinen, ja tähän liittyy myös päivämäärä 12. joulukuuta, jota ennen toivottavasti ehdit tämän videon katsoa. Eli nyt kyseessä on tämmöinen lyhyt infopaketti ja laajennus tuohon XRP-oppaaseen, ja siirrytään sitten suoraan asiaan, eli mistä on oikein kyse. Pari sana tähän alkuun, eli jos olet vielä täysin amatööri XRP:n ja Ripple tämän teeman ympärillä, niin Bitcoin-keskuksesta löytyy todella loistava ja kattava opas. Ja meitä löytyy täältä YouTubesta myös XRP ja Ripple aloittelija opas, jonka löydät täältä. Katso tuo ensin, koska jos et tiedä XRPstä mitään, niin tästä videosta ei ole sinulle hyötyä. Mutta kaikille teille, jotka olette XRPstä tietoisia jo, niin ei käydä noita perusjuttuja läpi, vaan siirrytään suoraan tähän kohun, joka on nyt tullut tässä vuoden 2020 lopulla, eli Flare Network. Mistä on oikein kyse? Käytännössä kyse on siitä, että Flare on tällainen kolmannen sukupolven platform, eli se voidaan asettaa saman kategorian oikeastaan kuin monet Ethereumin kilpailijat, sanotaan vaikka EOS, Tron, Binance Smart Chain ja niin edelleen. Mutta kyseessä ei nyt ole mikä tahansa tällainen random platform, joka on rakennettu, vaan Flare liittyy oleellisesti myös XRP Ledgeriin ja XRP tokenin. Ja tehdään sen verran nyt kertausta vielä, jos joku ei muista, eli tämä Ripple ja XRP kuihan menee niin, että Ripple on se teknologiayhtiö, joka on lanseerannut XRPn, luonut alun perin ja holdaa edelleenkin vielä valtavaa määrää näistä tokeneista. Sitten meillä on olemassa tämä XRP Ledger, eli missä sinun XRP-tokenisi liikkuvat, jos niitä lähettelet johonkin oma lompakkosi ja niin edelleen. Tämä on samalla tavalla avoin kuin mikä tahansa muu tällainen kryptovaluuttojen lohketju. Ja sen lisäksi sitten Ripplellä on tuo oma tekemä pankkien ratkaisu, mikä on suljettu verkko, mikä on vain pankkien toiminnassa, ja siihen ei sitten XRP suoranaisesti liity. Eli nyt puhutaan tosiaan tästä julkisesta XRP Ledgeristä, johon sitten tämä Flare tulee liittymään. Eli käytännössä on vähän vastaava symbioosi, jos tiedät, on Ethereumin on luotu näitä skaalautumisratkaisuja, kuten esimerkiksi XDAI ja nyt on monia muitakin. Niin kun tämä Flare lohkoketju käynnistetään, XRP-tokenita voidaan siirtää tuosta XRP-ledgeristä tuonne Flare-verkkoon tällaisen kaksisuuntaisen sillan avulla. Ja silloin voidaan tehdä tällainen issue, eli käyttäjä voi sitten luoda tänne Flare-verkkoon XRP-tokenita, jotka ovat sitten nimeltään FXRP, eli Flare XRP. Ja sitten, jos hän haluaa siirtää nämä FXRP takaisin, niin tuo silta menee molempiin suuntiin. Ja jos haluat saada hyvän yleiskuvan tästä Flare ja XRP, niin suosittelen ehdottomasti tätä videota. Kävin tuon juuri itse läpi ja sen perusteella myös kirjoitin tämän kappaleen. Saat noin puolessa tunnissa kyllä hyvän informaation siitä, että miten tämä Flare toimii. Tuo Flare, siinä on muutamia mielenkiintoisia teknisiä juttuja, mutta niitä ei käydä nyt läpi, koska niihin ei ole tarve mennä. Se, mitä on syytä ymmärtää, on se, että Flare on EVM, eli Ethereum Virtual Machine sopiva lohkoketju. Tuo tarkoittaa sitä, että Ethereum-alustalle tehdyt älysopimukset voidaan siirtää helposti tuonne Flare-verkkoon, eli jos joku applikaatio haluaa siirtyä Ethereumista pois tai luoda toisen version mitä hyvänsä, ja toki sovelluskehittäjät voivat rakentaa sitten mitä tahansa muutakin applikaatioa tuonne Flare-puolelle. Eli nyt kun sitten on olemassa tuo silta XRP Ledgerin, niin se mahdollistaa sen, että XRP holdailla on sitten pääsy noihin Flare-verkon applikaatioihin. Ja nyt jos tiedät, mikä on Wrapped Bitcoin, eli WBTC, niin siinähän on kyse vähän samasta ideasta, että sen avulla voidaan siirtää bitcoinit Ethereum-verkkoon, eli on sitten tämmöinen WBTC Wrapped Bitcoin token, sen arvo vastaa 1:1 bitcoinia, ja sitten se on sitten
Ethereum verkossa liikkuva token, jota voit sitten käyttää vaikka DeFi-lainapalveluissa vakuutena. Ja sitten voit taas siirtää sen WBTC:n voi sitten konvertoida tavalliseksi bitcoiniksi vaikka pörssissä tai missä hyvänsä. Ja sama idea on nyt tässä tämän XRP Ledgerin ja Flarein avulla. Eli tässä puhutaan koko ajan, että Flare on ikään kuin utility fork. Eli sen avulla tuodaan niin kuin selkeästi lisäkäyttöä tällä XRP-tokenille, ja tämä sitten mahdollistaa esimerkiksi myös sen, että voidaan tuolla Flarein puolella luoda stablecoinia, käyttää siinä vakuutena XRP-tokeneita, ne stablecoinit voidaan siirtää sitten tuonne XRP Ledgerin puolelle ja niin edelleen. On vielä vaikea sanoa, mitä kaikkea voidaan tehdä, mutta siis yleiskuva nyt on, mikä on syytä ymmärtää, on se, että tosiaan Flare launchataan tällainen uusi lohkoketju älysopimuksia tukeva Ethereum Virtual Machine yhteensopiva. Ja sen ja XRP Ledgerin välillä on silta, ja sen avulla sitten XRP tokenit saadaan tuonne Flare-verkkoon. Mutta tässä ei vielä kaikki, eli nyt mihin sitten liittyy tuo ajankohta, niin Flare-verkolla on tietysti oma natiivitoken, se on nimeltään Spark, ja Flare luo niitä 100 miljardia kappaletta, mikä vastaa siis XRP-tokenin 100 miljardia kappaleen määrää. Ja sitten XRP:n holdaajille nyt jaetaan sitten näitä Spark-tokeneita airdroppina. Eli sana airdrop tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että lompakkoosi vain ilmestyy tyhjästä uusia tokeneita, ja niitä jaetaan sitten tietyssä suhteessa. Ja tällä kertaa suhde on 1:1, eli jos omistat 10 000 XRP:tä, niin saat sitten 10 000 Spark-tokenia. Ja tässä vaiheessa on tietysti vaikea sanoa, että mikä yhden Spark-tokenin arvo tulee olemaan. Joskus näillä airdropilla voi tehdä valtavasti rahaa, joskus ne ovat sitten suht arvottomia. Ja tässä on nyt sitten tärkeä, eli joulukuun 12. päivä. Tätä videota, kun juuri teen, nyt on 25. marraskuuta, eli tässä on pari viikkoa aikaa, toivottavasti tämä video leviää mahdollisimman monelle. Niin joulukuun 12. päivä yöllä, keskiyöllä otetaan tällainen snapshot, eli silloin tsekataan tilanne, mikä on XRP-lohkoketjussa, kuka omistaa, miten paljon XRP:tä, ja tämä sitten vaikuttaa siihen, miten paljon noita Spark-tokeneita saat. Jos siis haluat saada mahdollisimman paljon Spark-tokeneita, niin pidä huoli siitä, että tankkaat sitten XRP:tä ennen kyseistä päivämäärää. Ja tässä on nyt sitten erittäin tärkeää huomioida tuo tuki tuolle airdropille. Eli jos säilytät XRP-tokeniasi pörssissä, niin se täytyy olla sellaisessa pörssissä, joka tukee tuota airdroppia. Ja Flarein sivulta löytyy lista tähän. Eli katsotaan, kun tämä sivu latautuu. Niin täällä on tällä hetkellä jo jonkin verran tunnettuja. Täällä löytyy myös Celsius, Crypto.com, eToro, GateHub ja niin edelleen, Liquid. Ja nyt itse asiassa juuri kun meinasin lähteä tätä videota tekemään, niin tässä olin kirjoittanut, että suuret pörssit kuten Binance ja Coinbase eivät ole ilmoittaneet, mutta juuri tuossa vartti sitten Binance ilmoitti, että se tukee tätä Spark-tokenia, eli voit siirtää XRP-tokenisi Binanceen. Kannattaa aina pitää pientä turvamarginaalia, että vaikka hyvissä ajoin pari päivää ennen tuota snapshottia laitat ne Binanceen, ja sitten sitten nuo Spark-tokenit tosiaan tippuvat sinne. Ja nyt tässä on, koska suomalainen CoinMotion on yksi ostopaikka, mistä moni on XRP-tokeneita varmasti hankkinut, ja saattaa niitä siellä myös holdata, niin CoinMotion ei aio tukea tätä airdroppia. Tästä sain suoraan kysyn CoinMotionin edustajalta asiasta, ja hän sanoi, että näin tämä tulee olemaan, että he eivät aio sitä tukea. Eli jos haluat osallistua tähän airdroppiin, siis mikään ei pakko ole. Kyseessä on vain ilmaisia tokeneita, joita tippuu sitten tilillesi, niin siirrä ne sitten esimerkiksi Binanceen. Binance nyt on hyvä, sitä todennäköisesti itsekin käyttäisin. Sitten jos säilytät XRP-tokeneitasi lompakossa, kuten esimerkiksi Exodus tai Ledger, niin nyt en ehdi käydä kaikkia mahdollisia lompakkovalmistajia läpi ja tsekata, että kuka niitä tukee. Kannattaa esimerkiksi voi laittaa supportin maileja tai tsekkaat sosiaalista mediasta. Todennäköisesti moni on jo kysynyt tätä asiaa, jos tsekkaat Reddit tai Twitter-tilin tai jonkun FAQ, että aikooko ne sitä tukea.
Ainakin yksi suosittu lompakko XRP on GateHub. Olen itsekin sitä joskus käyttänyt silloin edellisen huuman aikana, kun XRP:llä vähän leikin. Se on aika helppo käyttöön, niin se tukee sitä. Ja nyt on sitten tärkeää tosiaan huomioida se, että nuo Spark-tokenit jaetaan pikkuhiljaa vuoden 2021 aikana. Eli tuossa 12. joulukuuta otetaan snapshotti, mutta sitten sen jälkeen, kun se on otettu, niin voit tietysti liikuttaa tokenisi mihin haluat, mutta huomioi sitten, että nuo Spark-tokenit tippuvat pikkuhiljaa sinne tilille, missä sitten XRP:t ovat olleet, kun tuo snapshot otettiin. Ja otetaan tässä vielä lyhyesti tämän Flairin edustajan kommentti vielä juurikin tästä asiasta, niin saadaan niin sanotusti suoraan straight from the horse's mouth. The snapshot, which is on the 12th of December, is really for exchanges. That is the deadline by which exchanges have to agree to participate. There's been a huge amount of discussion about, oh, do I have to register before the snapshot? If you self-custody, if you keep your private keys essentially on a ledger device or in a software wallet, then you have until the 11th of June 2021 to claim your token. The 12th of December snapshot date and the information around it is that if you keep your XRP at an exchange that does not participate in the snapshot, you will never be able to get your Spark. So if you want to claim your Spark and your exchange is not participating in the snapshot, you have to move your Spark either to another exchange or to self-custody. That is the reason why we have the 12th of December date. That is the reason why there's a lot of discussion around about that date. But it is nothing to do with if you have your own hardware wallet, if you are self-custody. That date is the only relevance that date has to you, is that that is related to the amount of Spark that you will receive when you make the claim. So we just take the balance at the 12th of December. No niin, siinä se tuli nyt sitten varmasti selväksi. Eli yhteenvetona vielä 12. joulukuuta nyt 2020 otetaan snapshot, ja ne balanssit sitten määräävät sen, miten monta Spark-tokenia henkilö saa. Ajan mittaan niitä tosiaan tippuu pienissä osissa. Ja jos sitten on jossain omassa lompakossanne, joka tuota airdroppia tukee, niin kuten tuo henkilö sanoi, niin on tuonne kesään 2021 asti sitten aikaa claimata ne. Ja en nyt tosiaan ota tähän kantaa, että miten, jos teillä on XRP:tä Ledgerissä tai Exodus tai mitä tahansa sadoista lompakoista, niin mikä niistä varmuudella toimii. Mutta kuten tuossa aiemmin jo sanoin, niin se on ainakin varmaa, että Binance tukee sitä. Se ilmoitus tuli juuri äsken. Ja kun katsoo Twitteristä tästä Flare, niin Flare Networksin 3 varttia sitten Coinbase, Bittrex, Kraken, Bitfinex, Huobi, tällaiset isot pörssit eivät ole vielä ilmoittaneet. Eli tässä on nyt tosiaan aikaa ennen 12. joulukuuta, jos sinulla on jossain pörssissä, esimerkiksi Coinbaseissa XRP:tä, niin ehdit vielä rauhassa odotella, että tukeeko Coinbase sitä, mutta tästä jossain vaiheessa hyvissä ajoin, jos et ole varma, niin kannattaa sitten siirtää nämä tokenit johonkin sitä tukevan pörssin, esimerkiksi Binanceen, tuon snapshotin ajaksi, niin sitten on, ei ainakaan tarvitse miettiä sitä. Ja tosiaan tämä ei airdrop, nuo Spark-tokenit ovat vain ilmaisia tokeneita, joita saat, koska holdaat XRP:tä, jos haluat pitää ne CoinMotionissa, etkä välitä näistä tokeneista, kolikoista mitään, niin fine, ei, siitä ei ole mitään haittaa. Joku voi nyt kysyä, että vaikuttaako tämä tuleva airdrop XRP:n kurssiin. Ihmettelisin, olisin yllättynyt, jos ei vaikuta positiivisesti, koska tästä puhutaan jo nyt, mutta varmasti tuossa sanotaan viikkoa ennen airdroppia, niin varmasti siinä tulee jonkinnäköistä kohua aiheesta, ja varmasti XRP:n kurssi nousee. Tai ainakin ihmettelisin, tämä ei ole siis sijoitusneuvo, mutta kyllä yleensä usein on näin käynyt, mutta sitten täytyy huomioida se, että sitten jos aikoo tehdä jotakin pikavoittoa, niin täytyy olla aika ripeä, koska heti kun tuo snapshot on otettu, niin todennäköisesti monet pikavoittoa hakevat sitten dumppaavat sen. Eli voi olla, että
viikkoa ennen ja viikkoa jälkeen tuosta snapshotista, niin XRP:n kurssi on aivan sama, mutta todennäköisesti siinä tapahtuu jotakin sitten. Koska nyt, kun tämä video tehdään 25. marraskuuta, niin tässä parin viime päivän aikana XRP on raketoinut hurjasti. Osa siitä voi liittyä tähän Flareen ja Sparkiin, mutta on lähinnä esimerkki siitä, että kun XRP lähtee liikkeelle, niin se sitten nousee aika nopeasti. Nopeasti sitten. Eli tässä oli tällainen infopaketti. Jos tiedät, että jollain tuttavillasi, kavereillasi on XRP:tä, eivätkä he tästä aiheesta vielä tiedä, niin laita tämä video jakoon, koska sitten kun tuo määräaika 12. joulukuuta on mennyt, niin sitten on enää myöhäistä alkaa siirrellä tokeneita. Eli nyt sitten infoa eteenpäin kaikille. XRP:llä on paljon faneja Suomessa ja moni ei välttämättä seuraa markkinaa, niin laittakaa tietoa eteenpäin, että kaikki ainakin tietävät, mistä on kyse, ja sitten tosiaan jokainen, joka haluaa tuohon airdroppiin osallistua, niin sitten valitsee sellaisen säilytyspaikan, missä se onnistuu, mutta jos se ei kiinnosta, niin sitten voi holdata ihan missä tahansa. Kiitoksia seurasta ja palataan taas asiaan uusien videoiden parissa.